paljon. Tervetuloa kaikille pelaajille ja tietenkin myös katsojille ja kaikille mukana olijoille. Nämä on hienoja tapahtumia ja puolia ihmekin tykkää näistä, että näkee uusia paikkoja. Meillä on yleensä tapana aina pitää klinikka paikalliselle seuralle, joka hoitaa järjestelyitä ja auttaa meitä siinä. Ja sitten sen lisäksi, kun pojat pelaa täällä radoilla, niin sitä on aina hieno päästä katsomaan. Päivän teemaan, eli MacBeast Challenge, muutaman vuoden vanha tapahtuma. Lähtöisin tietenkin Paulin ja hänen kavereiden kehittämästä haastekilpailusta. Siinä pelataan Paulin nimikkokiekoilla, oma putteri mukaan. Thank you.
Four! Probably the higher than the higher. They mind the higher. Yeah. Thank you.
sen tosi hyvä.
Onks toi Rocky? Joo joo.
Pääsin ehkä melkein kuva. Pääsit varmaan. Ai... Se meni syvälle. Se oli varmaan paljon. Thank you.
Marcos, joka pojat siihen. Piirulauta. Hän olisi tullut varoitus oikeassa kisassa. Yeah.